Ihmisen täytyy tehdä työtä. Täytyy painaa töitä otsahiessä. Jokaisen meistä. Ihan sama, ketä me ollaan. Tämä on meidän ainoa tapa löytää elämälle päämäärä ja tarkoitus. Ainoa tapa löytää onni. Minusta kysymys on aiheesta. Siitä, mitä saa sanoa ja mitä uskaltaa. Ja kuka saa sanoa. Taiteilijat itse myöntävät yrittävänsä vaikuttaa vastaanottajiinsa ennen kaikkea piilotajunnan kautta. Sielu on se, mikä näkyy. Muistatko itse yhtään? Että en minä mitenkään osaa nähdä, että olisi jotakin väärää siinä, jos tarkistaa taiteilijan taustat ennen kuin lähtee mukaan mihinkään piilotajunnan hämärämatkoihin. Historian tärkein oppi on se, että ihmiset eivät juuri opi historiasta. Tuhannen vuoden päästä ihmiset huokailee ihan niin kuin me nyt. Ne sanoo, että mä oon niin väsynyt, että elämä on raskasta. Voi kumpa tietäisitte, miten vähällä järjellä tätä maailmaa johdetaan. Joku joskus sanoi niin. Ja ihan niin kuin me nyt, ne pelkää kuolemaa ja yrittää kieltää sen.